olen Mikaela. Mä luistelen X-Stepsis, joka on kansallinen seniorijoukkue. Luistelin SM-juniorijoukkueessa musketeerseissä, eli me edustettiin Suomea kansainvälisissä kisoissa ja MM-kisoissa. Muodostelmaluistelu on taitoluistelun alalaji, jossa joukko urheilijoita muodostaa yhdessä kuvioita jäällä. Sen ajatellaan olevan hyvinkin naisvaltainen laji. X-Steps muodostuu entisistä SM-tason luistelijoista, jotka harjoittelevat nyt kauden ensimmäisiä kilpailuja varten. Tulossa kova kisa. Viime kaudella pärjättiin aika hyvin, mutta siitä ei ikinä tiedä, mitä nyt sitten tällä kaudella tapahtuu. Meillä on mennyt alkukaudesta tosi hyvin. Sitten nyt on ruvennut vähän silleen tökkimään, kun ei kaikki kuviot mene ihan silleen kuin pitäisi. Mut toivotaan parasta tässä vielä 2 treeniä ennen kisoja. Mikaela on harrastanut luistelua 12 vuotta. Hän on kaksinkertainen Suomen mestari ja maailmanmestari lajissa, josta moni ei ole koskaan kuullut. Minkä takia naislajit eivät sitten saa ansaittuaan huomiota? Muista lajeista kirjoitetaan lehdissä, jos on voitettu tai muuta. Muodostelmaluistelusta on ehkä yksi pieni maininta jossain sivupalstalla. Yleisesti naisurheilu on... Naisurheilun näyttää vähemmän ja sen media huomio keskittyy sellaisiin ulkonäköseikkoihin. Ei ole otettu ehkä tosissaan koko lajia ja sanottu, että se ei ole urheilua. Oli muodostelmaluistelun MM:t Helsingin jäähallilla tulossa ja sitten Suomen lätkämaajoukkueen valmentaja valitti, että kun heidän treenivuorot häviävät kissan ristiäisten takia. Se oli loppuun myyty halli ja ihan mieletön kilpailu ja nyt kutsuttiin kissan ristiäisiksi. Se ehkä johtuu just tästä, että mielikuvasta ihmisille, että mitä urheilu oikeasti on. Meillä oli 5 kertaa viikossa treenit. Oli 1,5–2 tuntia aina per jää. Ja sitten oli 5 kertaa viikossa myös oheisharjoittelua, joka sisälsi balettia ja tanssia ja sitten ihan kuntoharjoittelua. Siihen oli kyllä aika lailla tottunut, niin, että kun mitä 8-vuotiaasta mäkin menin koulusta suoraan treeneihin niin joka päivä ja siellä oltiin se tietty aika ja sitten mentiin kotiin ja sitten viikonloppuna molempina päivinä oltiin niin hallilla, niin mitä me oltiin lauantaisin joku 7–8 tuntia hallilla. On yritetty saada olympialajiksi, en tiedä kuinka monta vuotta, mutta joka oli tämä 2018 alkuperäinen ja ei onnistuttu. Ajateltiin, että yhdessä joukkueessa niin paljon. Niin. Joo, oli liian isot joukkueet. Liian isot joukkueet, ei mahu sinne olympiakylään. Mutta toisaalta kun miettii, niin jääkiekkojoukkueetkin on aika niin isoja. On. Niin on. Mut se on naislaji. Miettii sen huipullakin, millaisia treenimääriä on. Mm. Ne niin vastaa kuitenkin sellaisia määriä, mitä ammattiurheilijat harjoittelee. Niin. Mut siitä ei saa rahaa, vaan maksetaan siitä hirveitä summia. Muodostelmaluistelu maksaa 10 000 euroa vuodessa. Luistelijat maksavat harjoittelustaan itse. Vain sponsoreiden avulla myös he voisivat tehdä urheilusta uransa. Sä pystyisit niinku niin, mahdollistaa sen uran jatkamisen, koska kyllähän luistelijoiden urat päättyy tosi nuorena. Siellä monta luistelijaa, jotka on lopettanut vain yksinkertaisesti sen takia, että ei ole varaa niin maksaa. Että sun täytyy kuitenkin lukion jälkeen alkaa miettiä, että mitä sä haluat tehdä tulevaisuudessa. Niin, koska susta ei voi tulla urheilijaa. Susta ei tule urheilijaa, niin, että jos haluaa niinku luistelulla tiedota, niin ainoa vaihtoehto oikeastaan on niinku valmentaminen. Niin. Ja sekin on niinku... Tai ei, tuomari, mutta tuomarikaan ei voi tehdä täyspäiväisesti tuomarista. Ei se sillä elä. Niin. Vaikka muodostelmaluistelu on vähemmistölaji, naisia harjoittelee paljon myös valtavirtaurheilussa. Chatenda on pelannut jalkapalloa 8-vuotiaasta asti. Usein hän on ollut ainoa tyttö poikien joukkueessa. I always felt I had to prove I was brave. There was this boy who kind of picked on me. Like, you know how you would with your friends, but like it was a bit more like... It felt a bit more like an attack rather than like, oh, I'm messing about kind of thing. And of course I was the only girl, so it kind of felt like, okay, this is why he's targeting me because he knows I'm not going to say anything. We were playing just a match at the end of the day and I kicked the ball and it hit someone and he got really mad at me and he like grabbed me and like pushed me against the wall and he was like, what are you doing? You can't play football. I really thought I was going to get punched. The coach was like, are you okay? And I was like, I don't want to play anymore. I'm just going to sit here.
I've heard a lot of opinions, even from girls, saying men's football's better. Mm-hmm. So they watch it, and so it gets the funding. And because of the funding, they're able to train better, get better, look better, and then they get the sponsors, which also gives them the fun. It's just a big cycle. There is women's football out there that is entertaining to watch, that is good, because they are good. But I think the resources can hold them back. No, ylipäätään ne jäävuorot, että niin se on. Meille jää aina kaikista myöhäisimmät vuorot, monemmat vuorot ja aikaisimmat. Aikaisimmat tai myöhäisimmät sellaiset. Joo. Ja tällä skailalla. Niin. There was a big debate on giving women's football, like, funding them to play on real grass. They would always have, like, astroturf, like, the plastic grass. Whereas you wouldn't think twice about the fact that men play on real grass. Joutuu niin kesken harjoitusten lähteä vaihtaa hallia ja treenipaikkaa. Niin. Et sit jos me tilätkään, niin niillä on niin oma hallia, niin saa vetää koko treenin siellä putkeen. Yeah. Meillä on se, että meidän pitää aina lähteä. Meillä voi olla kolmessa eri paikassa treenit niin. Ja me ajetaan ympäri Helsinkiin niiden perässä. Et mistä me vaan ikinä saadaan jää aikaa, niin me otetaan se. Jännittääks kisat? Vähän. Miks? Ohjelma ei mene niin hyvin. On enää yksi harjoitus jäljellä ennen Exien ensimmäisiä kilpailuja. Mikaela huolettaa joukkueen ohjelman kunto. Lisäksi on vielä muutakin tehtävää, kuten puvien koristelu ja kilpailumekin harjoittelua. Mulla oli tällainen ystävä, joka harrastaa suunnistusta. Sen mielestä se oli hyvin outoa, että me urheillaan mekoissa. Mä oon kasvanut siihen, että se on niin kuin niin. Mut nyt näkyy myös paljon housupukuja. Tai siis, että ei ole niin kuin pelkästään mekkoja. Mä oon itse aloittanut 9-vuotiaana kilpailemisen. Ja silloin meillä oli ihan luomarit, oli 3 eri väriä laitettiin ja meikattiin ja tälleen. Enkä mä sitä silloin kyseenalaistanut, koska kyllähän ne meikit niin kuin jos ne tekee oikein, niin ne korostaa ilmeitä, jotka sitten taas näkyy niinku pidemmälle, että pitää olla tosi isosti kaikki, että eihän ne ole niinku arkipäiväisiä meikkejä, joita sinne tehdään. Mutta sitten taas siinä tulee se kysymys, että pitääkö niin nuorten tyttöjä meikata. Onneksi on myös lajeja, jotka kannustavat tasa-arvoon. Vaikka tavat, joilla ne tekevät sen, saattavatkin olla tuntemattomia monelle. I'm Gemma and I play football. It's kind of like a mixture of basketball and netball. One of the main differences is that it is a mixed gender sport. It's the only sport where you have to have 4 boys and 4 girls. Without having that balance, the game just wouldn't work. You can't just rely on the girls and you can't just rely on the boys. That's why it's like, instead of joining like a netball team or like a single sex team where it's just girls, so you've got rid of the boys so everyone's equal. This is, everyone is already. A girl's not told that she has to do sports, so she doesn't, but boys are told that they have to do sports because they're boys, which is just wrong. No siis, se pitää ottaa sille, että tekee sitä itsensä takia. You're gonna meet a lot of people that are gonna say, you can't do this, you're not doing it right, you're too weak, you're too girly. Tehkää vaan omaa juttua, ne te olette ihan yhtä arvokkaita pojat, vaikka kuka sanois mitä. Ei saa antaa kenenkään mielipiteiden lannistaa ja pitää uskaltaa seurata omaa unelmaa. As long as you love what you're doing, that's all you need. Thank you.